mahdollisesti muuta kuin spotata. Oho, kato. Vassa vasemmalla, tuota ajoneuvoja. Vasemmalla ajoneuvoja. Joo, siinä menne. Enää. Lavi menee siellä. Enää. Niin menneekin. Ei vittu. Paljon siihen on. Paljon siihen on. Transportti peräs. On kumpaa ammu, lavia vai transport? No vittu lavia ammut kylykke. Se on Peetorni pois. Se on muuten, se on Brad. Bradin perkele, se on Brad. Vittu kato tykki kääntyy. Ai jatka matka, perseeseen vaan. Nyt lähtee. Mennään, mistä me nähdään? Että pääs sille joku palla. No kun se sytytti... Se syttyy ammukset tulee siitä. Syttyy ammukset tulee. Pystytkö ammumaan? Joo, pystyn. Se räjähti! Vittu prätliäis! Siis mitä vittua se teki, kun se ei ees saatu tai pysähtynyt? En tiiä, se vaan... Vittu kärisi siis tuolla. Me päästiin vaan perseeseen ampumaan sitä. Jos se transportista ei ole mitään tietoa, vaan sitä tykkitorni lensi ulos siitä Bradleystä. Minä näen äijä. Se näkyy. Mä oon täällä vähän tutkimus luolakkailemassa. Minä näen vittu sen Bradleystä. Minä näen sen kanssa. Minä näen sen kanssa. Vittu, joo. Anna mennä, saatana. Mä oon täällä perseessä. Vittu, se jäi. Oh, it's destroyed. Hey man, give me a ride. Give me a ride, man, please. Yep. Oh no, my team's coming, never mind. Say fast. I'm ready, go. Never just go. Okay, I guess they're not. Okay. Well, that's your team then. Yeah, mennä tänne. Big... Cock move, tonne esti, big push. No mä oon täällä takapenkillä, mä kahtelen. Joo. Mä juon lonkero. Eikö vittu, me lähdettiin ihan väärään suuntaan. Ensimmäinen käännös, mikä piti tehdä, meni väärin. This is puolustusvoimat. 100% akkuraattisi vaatii jo vittu. Me päästiin vittu 12 metriä base. Aa, me ollaan menossa väärään suuntaan. Fuck man. Mikä on hyvä asia? Alkoholi. Command Vier Pole. Mike Jackson. Chevlar. Loki ajaa hiluksi ajaa päätiellä. Päätiellä ihan täällä vielä Loki. Ja pikkusen oikein. On kaksi logia. Alat. Heti. Siinähän on vittu pomme. Niin joo, ihan. Siinä on ihan vittu. Eikö tulla vasta, tulla vasta. Au. Goodbye. Tulee vasta. Mitä vittu? Tulee vasta. Niin vasta. Ihan vittu täyskör. They exploded. Hei, pysä, Peter. Peter, onko pahanta paikka? Ei, pian. Hyvä. Joo. Noniin. Peter down. Hyvä. Mä oon teillä. Kuka ajan? Mä voin ajan. Paljon meillä on hullitila. Meillä on hulli täys. Ei me olla otettu, meillä on kaikki. Pysä, kopu, pysä. Joo. Vittu, just tulotti. Oikeesti. Pakita ihan vähän. Mm. Siinä. Se jäi. Aha. No joo, nyt on kartta ja just merkattiin. Joo, se tankki. Jäi. Se on kääntynyt tuo tankki nyt tonne. On siellä paljon mappia aikaa. Jep. Tää on PTR! Joo. Voi veti! Joo, eteenpäin vaan. Ampu meitä. Oh, jäin. No. Tuu vaan eteenpäin. Tuossa on tuo Loki. Joo. Niillä on se... Siis niillä on se tankki nyt tässä varmaan, niin siellä on varmaan tankilla info meistä. Niin on. En kerennyt mennä perkele. Loki jäi. Nyt pitäis olla tankkia näkyy ihan just jos... Oikealla! Onko?
Oikealta tuli jotain. Joo, mennään, mene oikealle. Ota vittu. Täältä jotain minusta leimahti, ihan kuin olisi ampunut joku. Eikä ampunut, kun vittu joku ampui perseeseen. Ei tässä, tässä vasemmalla tankki, vasemmalla tankki, vasemmalla tankki! Joo. Hyvä. Keolla vaan. Lato. Tuota siihen. Joo joo, knokkaa on siihen. Joo, hyvä. They are dropping hard here on intersection. Ei oo vielä hätää, hulli on ihan oikein lähes täys. Noniin, nyt se räjähti. Otettiin noin 20 pinnaa. Mennään vaan. Ei sen enää. Base. Jep. Mikä tämä on? Tämä on vihollinen. Tämä on heti. Tämä on vihuun. Joo, täällä räjähti miina. Täällä räjähti miina. Täällä räjähti vittu miina. Se lähti. Tää viisi. Siis mitä? Siis tää. Se ajoi tuo omaa miinan niinkö? Siis täällä, niin, oikeasti... siis täällä oli miina, siis täällä, täällä oli vihun tikri, me just tuhottiin se. Se oli tässä meidän nokaa. Se me ajattiin pahki vittu siihen tikriin. Minä luulin, että se oli omaa. Elikkä se on tuossa se talo. Elikkä se on niinku... Could you say that again? J-vitosessa tuo talo. Alright. Tällä ei saa olla lukossa. Ja sitten joku tulloo puukolla kauhommaan minut, kun vittu minä olen unlockkaamassa sitä squadia. No niin, mä haluan tämä gona-avaruustuksen. Voi vittu, mikä näköinen tuo. Mä kahtelen joku oikeasti niin ilman mitään. Mä siis miten vittu taistelupaa. Avaruustus, gona-avaruustus. Niin kun spawnasin, niin että mitä vittu, että mikä on tämä mies? Speedsoft. Tämä on kyllä vittu Speedsoft viimeisen päin. Kuulosko sä olet tehnyt tuo helikopteri? Niin ja tavallaan. Toimittaja. Oi vittu. Tää, missä sun sininen armori on? Niin. Hei missä joo. Sulla pitäis kamera käydä vaan. Kamera kässä sininen armori. Hei vittu, sinä oot hukassa olevan näköinen. Ihan oikein. Stalingrad meininki. Kohta juosta, niin. No niin. Ei, let's go. Kristus. Sano vaan, nyt menti. Suojatulta. Bang bang. Laukas laukka. Aa, sulla on tämmönen tuota käytäntö tähän. Mä siis sanot kyllä hukassa. Ihan oikeesti. Nyt joku naapuri tuntuu. Teikä rötpöpunkka on täällä palaa. Oota, oota. Vittu! Näin. Ja sitten. Täältä näkee radiomaston. Radiomasto on meillä. Tästä vaan kosahut. Okay, just born in me. Please kill me. Kill you. Yes, please. I give you full permission. Okay, here we go. I'm sorry, friend. I mean this is embarrassing. Oh no, nyt se meni! There ei voi olla maalista, kuinka monta kohdaa? Se piti ampua sivulle, kun se oli niin vitulla. Anteeksi, vittu, toi oli hyvä. Tällaista tänään. Voi joku oma, mutta se oli väärämmä. Remming speed. Näin se on. Ammukas nyt sillä saatana. Tänään sitä tätä vähän. Anna minä ammu kylykkeestä. Älä ammu. Älä vittu. Ota. Tölyvätä sitten perässä. Tölyvätä. No. No watch out, watch out. Remmas. Rem. Rem. Nakki before se maak, mies katso, että te olette toivottomia. Mutta herra älkärsit, he pysyvät apuamme. Jep. Miksi olet myöhässä 400 minuuttia? Just go, it's too big. Pääsikö tuon läpi tuonne pellon puolelle? Mä tuosta pellon puolta käyn tuonne vaikka. Ehkä ne vaan, ehkä ne resettää sitä, niin me ei ikinä päästä enää. Me ollaan katiskas, rapuansossa. Katiskas.
Tässä on loppupeli meillä täällä. Raapuansa. Kato nyt, kokeilepa saa tämä Bobcatti tältä helvettiin. No, raapuun perrassa tänä hiluuksena. Bobcatti. Sieltä tuli loistava intertekstuaalinen viitto. Minäkään tekemässä leipää sillä välillä. Tätkä on pelannut Sanna Antöötin. Bobcatti pois. No niin, mitä me nyt tehdään? Mennään ulos tästä. Ei. Enää kerran.